Käänne on nyt tapahtunut. Erityisesti loppuvuoden työllisyyskehitys oli vahvaa. Valtion velkaa tuli viime vuonna lisää vain 2,5 miljardia euroa. Tämä luku 2,5 miljardia velanottoa viime vuonna, se oli aika iso uutinen ja soitimmekin valtion konttoriin ja kysyimme, että mistä tämä suuri ero johtuu. Ero myönnettyjen velkavakuuksien ja toteutuneen velanoton välillä johtuu isolta osalta siitä, että valtion konttoriin ei ole tarvinnut ottaa koko budjetissa osoitettua velkaa, koska valtion kassassa on ollut reippaasti rahaa. Suuret kassavarat johtuvat siitä, että vuonna 2015 erääntyi poikkeuksien paljon velkoja ja valtion kassa kasvoi noin 4 miljardiin. Valtio ylläpitää suuria kassavaroja, vieläkin siellä on noin 2 miljardia. Eli arvoisa pääministeri, juuri sopivasti ennen vaaleja te olette syöneet valtion kassaa ja kehutte sitä täällä talouden parantamisena. Fakta on se, että alustavien tietojen mukaan valtion velka suhteessa bruttokansantuotteeseen ei kasva ollenkaan. Kassa on pienentynyt 1,3 miljardia. Hyviä uutisia on kuulunut ympäri Suomea. Yritykset investoivat ja palkkaavat ihmisiä. Jopa pitkäaikaistyöttömyys on kääntynyt hiljalleen laskuun. Te, pääministeri Sipilä, väititte, että pitkäaikaistyöttömyys on laskenut puheessanne. No, tarkistimme viimeisimmän TEMin taulukon, jonka mukaan tällä hetkellä vuoden vaihteessa oli 122 000 pitkäaikaistyötöntä, 3800 enemmän kuin vuosi sitten. Eli tämäkään fakta teidän puheessa ei pitänyt paikkaansa. Faktat kohdalleen, pääministeri Sipilä. Tuosta tarkennan sen verran, että pitkäaikaistyöttömyys oli joulukuun luvuilla 122 000, se on 3800 enemmän kuin edellisenä vuonna.